Täällä. Mikäs mulla on täällä olla? Sitten mä voisin pestä vaatteet. Se tarkoittaa sitä, että kun mulla ei saatana ole tota vaihtovaatteita, niin mä joudun pomppimaan täällä alasti, mutta kai mä vielä omassa kämpässä. Täällä alkaa olla lämmintä. Kohta mä pääsin kuulkaa saunaan. Siellä se vastus hohkaa. Näette varmaan. Vastuksen hohkamassa. Kohta pääsee pesee pippelit ja persvaon ja näin poispäin. Pitäkää hyvä joulu ja mä vietän joulua täällä. Nyt olisi ollut joulukuusellekin kyllä paikka, mutta ei ole sitä joulukuusta. No, katsotaan ensi jouluna, miten se menee. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin oikein hyvää joulua kaikille.